Tervetuloa Hyvinkäälle, täyden palvelun laattamyymälään. Saat kauttamme kaiken, mitä tarvitset unelmiesi kylpyhuoneeseen kalusteista kaakelointiin. Palvelemme sekä yksityisiä että yritysasiakkaita Kanta-Hämeessä ja Uudellamaalla osoitteessa Suokatu 6. Laadukkaiden laattojen lisäksi tarjoamme yksilöllistä, maksutonta opastusta kylpyhuonesuunnittelussa, jotta löydät tarvittavat palat sinun kylpyhuoneeseesi sinun budjetillasi. Keramisten laattojen valikoimasta löydät kaiken näköiset ja kokoiset laatat kodin kaikkiin tiloihin. Vaihtoehtoja riittää aina viimeisimmistä trendituotteista klassisen tyylikkäisiin ja ajattomiin malleihin. Käytössämme on markkinoiden laadukkaimmat materiaalit sileistä laatoista rosoisempaan sisustuskivipintaan. Tule etsimään parhaat vaihtoehdot ja aloita ideoittesi toteuttaminen vaikka tänään. Valikoimamme kattaa myös korkealaatuiset kylpyhuonekalusteet, hanat, kylpyhuonetarvikkeet sekä kaikki kylpyhuoneremontissa tarvittavat kiinnitys- ja puhdistusaineet. Katso lisätiedot ja tutustu ideagalleriaamme osoitteessa www.laatta.fi tai tule paikan päälle palveltavaksi. Laattapisteestä saat saman katon alta alan palvelut ja tuotteet helposti sekä vaivattomasti. Muistathan, että me voimme toteuttaa puolestasi ammattitaitoisesti kaikki työvaiheet suunnittelusta remonttiin ja kalusteasennuksista laatoituksiin. Tervetuloa Hyvinkäälle, asiantuntevan Laatta.Collection myymälään.